Tervehdys! Tervetuloa kenkätestin pariin. Monet teistä on huomannut, että mä oon tässä kevään aikana testannut noita barkkukenkiä ja tällä videolla nyt tuun tekemään tämmöisen yhteenvetoraportin sitten näistä omista kokemuksista. Monet on laittanut viestiä, että olisi kiva kuulla, että minkälaisia tuntemuksia mulle nyt on tullut, kun on käyttänyt niitä eri malleja ja pyritään tällä videolla nyt vastaamaan siihen. Lisäksi myös annan muutamia vinkkejä ihan suunnistuskenkiin liittyen yleisesti, mitä olen itse ainakin huomannut, että on ollut ihan hyvä hyödyntää omassa toiminnassa. Mulla on täällä mökillä nyt sitten ollaan tässä tämmöisellä pihapöydän ääressä ja tuolla selän takana näkyykin jo vähän noita kenkiä. Mä teen silleen, että tuun nyt sitten esittelemään tällä videolla omia kokemuksia näistä eri malleista. Tässä on 5 eri suunnistuskenkäparia. Mennään kohta tarkemmin katsomaan, että mistä niissä on kysymys. Ja sitten oli vielä tuommoinen yksi polkujuoksukenkäpari. Laitan siitäkin muutamia kommentteja sitten tähän videon yhteyteen. Ajattelin myös lopuksi näyttää sitten muutaman vinkin ihan noiden kengännauhojen solmimisen osalta, että ainakin se, että millä tavalla itse tyypillisesti solmii noita suunnistuskenkiä, kun lähtee kilpailusuoritukseen tai harjoitukseen. Siinäkin on monenlaisia tyylejä ja tapoja, mutta ehkä siitä voi olla iloa myös osalle teistä, jotka varsinkin sitten ehkä olette lajin pariin saapunut, niin voi saada vähän vinkkejä, että mitä kannattaa ottaa huomioon. Mä valmistelin tuohon pari kalvoa myös tietokoneella, niin otetaan siitä muutamat turinat sitten myös tuolta tietokoneen ääreltä ja sitten loppuun tehdään nämä vinkit tässä ihan täällä puutarhapöydän ääressä. Mutta ei muuta kuin hypätään nyt sitten katsomaan hieman noita analyysejä, mitä on laatinut tuossa koneen äärellä. Tervetuloa tähän puutarhapöydän ääreen. Ollaan täällä kenkien vieressä ulkoilmassa. Päätinkin tehdä tämän nauhoituksen myös tässä tietokoneen kanssa täällä ulkoilmassa ja saattaa kuulua vähän luonnon ääniä taustalta. Käydään läpi nämä 5 kenkää ja mullahan itsellä on numero 42 suunnistuskenkä tyypillisesti ollut käytössä ja annan nämä kommentit nyt tavallaan siitä omien kokemuksien pohjalta. 2 ensimmäistä mallia tuossa vasemmalla on tämmöisiä hiilikuitumalleja, jos on semmoinen hiilikuituvahvike ja sitten 2 seuraavaa, eli nämä Mira-mallit on sitten perinteisiä suunnistuskenkiä ja aivan tuolla oikeassa reunassa on myös tämmöinen vähän leveämpi, leestisempi kenkä. Ja katsotaan vähän, mitä mä oon nyt tehnyt omia huomioita näiden omien testauksien perusteella. Eli just nämä hiilikuitulevyt, jotka näissä Luna-kenkämalleissa on, niin tää oli aivan semmoinen uusi juttu. Näitähän ei ole suunnistuskengissä aikaisemmin ollut ja tässä on sekä nastallinen että nastaton vaihtoehto. Eli toi vihertävä on tuolla vasemmassa reunassa toi nastallinen ja sitten oli toi nastaton seuraavaksi. Oma tuntemus oli sellainen, että näitä kun rupesin laittamaan jalkaa ja lähdin tekemään näitä ensimmäisiä lenkkejä, niin kyllä tosiaan tuntui siltä, että aika jännän tuntunen oli niin kuin toi kenkä jalassa. Se tuntui ihan selvästi semmoiselta vähän jäykemmältä ja se oli kyllä sellainen, että se myös tuntui siinä suorituksen aikana sellaiselta, että sitä ei voi niin kuin ihan kylmiltään vetästä jalkaa ja lähteä johonkin kilpailuun. Että sitä kannattaa kyllä melkein ajaa sisään sitten, jos semmoista pohjarakennetta tulee itsekin kokeilemaan. Muutenkin myös se istuvuus, se aika paljon riippuu siitä omasta jalasta. Ja kyllä mä niin kuin olen aikaisemminkin suositellut, että aina kannattaa vähän sovittaa ja yrittää etsiä, että mikä malli ja merkki oikeasti sopii parhaiten omalle jalalle. Sitten mulla oli nämä Mira-mallit. Tässä on nämä voisi sanoa, että perinteinen suunnistuskengän pohja, eli siellä ei ollut sitä hiilikuiturakennetta. Siitäkin oli myös nämä nastaton ja nastallinen vaihtoehto. Ja mä oon aina suunnistanut nastallisella kengällä, joten itse asiassa sekä tuossa Luna-kengässä että tässä Mira-kengässä oli nämä nastattomat vaihtoehdot, eli tuommoinen nappulapohja, niin kun mä juoksin niillä, niin mulla on ehkä se oma tyyli on semmoinen, että mä luotan aika paljon siihen kenkään ja varsinkin niiden nastojen pitoon. Ja sitten kun oli semmosia jotain liukkaita sammalikkoja jossain kallion pinnalla tai ehkä jonkun puunrungon ylitys, niin täytyy olla aika varovainen. Ja itse asiassa muutamassa kohdassa vähän liukastuinkin, kun en ollut tottunut siihen, että
tuommoinen nastaton kenkä saattaa ollakin, että se liukuu sitten helpommin niissä paikoissa. Eli tämäkin on ehkä semmoinen, sitten ne, jotka on suunnistanut pitkään ja paljon, niin tietää hyvin ton tilanteen. Ja monesti tuommoinen nastaton kenkä voi olla oikein hyvä tietynlaisissa kuivissa oloissa, tietynlaisessa maastossa. Mutta sitten kun ollaan liukkaammissa, ehkä vähän, jos on korkeuseroakin saattaa olla enemmän ja sammalta ja kallioa, niin kyllä tuommoinen nasta on aika mukava sitten. No sitten tämä levein kenkämalli, siitä on vaan nastallinen versio ja mulla nämä kaikki mallit oli siis kokoa 42 ja tämän kun mä laitoin jalkaan, sen sai aika mukavasti kiristeltyä, mutta se oli jännä huomata, että se tuntui sen verran tilavammalta se kenkä verrattuna näihin muihin kenkiin, johtuen juuri siitä leveästä lessistä. Että mä luulen, että mulle olisi jopa voinut sopia vähän pienempi koko juuri tästä leveämmästä kenkämallista verrattuna näihin muihin. Eli se on ehkä semmoinen, että tiedän, että monet teistäkin tykkää vähän leveämmistä kenkämalleista, niin toi on ihan semmoinen varten ottaa vaihtoehto siinä vähän pohdiskella sitä läpi. No sitten mä vielä kirjasin tähän ehkä muutamia semmoisia yleisiä huomioita, jotka oli näissä kaikissa kenkämalleissa. Eli kun mä sain nämä kengät ensimmäistä kertaa hypisteltäväksi ja rupesin vähän niitä kokeilemaan, niin mä hämmästyin, että onpas niissä semmoinen iso pehmuste tuolla kantakupissa. Ja se tulee oikeastaan sen kantakupin reunoille, molemmille puolille jalkaa ja kantapäätä. Se oli aika semmoinen yllättävää. Mietin, että mitenköhän toi oma kantapää siihen istuu. Mutta mä olin kyllä positiivisesti yllättynyt siinä, että vaikka se tuntuu semmoiselta aika muhkeelta, niin se oli kyllä itse asiassa varsin hyvä. Eli varsinkin ne, joilla on ehkä saattaa olla kantapäiden kanssa ongelmia, sitä voi vähän miettiä, että voiko tommonen toimia itselle. Yleensä ottaen tämä pohjarakenne, kun mä oon katsonut näitä kaikkia, niin se on pysynyt hyvin ehjänä, ei ole irronneita nastoja, eikä ole lähtenyt mitään palasia tai liimauksia irti. Mun mielestä ainut semmoinen selkeä asia, mikä laadullisesti näyttää olevan kaikissa malleissa jossain määrin läsnä, oli se, että semmosia, kun noi kenkien reunat, siinä on neulottu noita, niin siinä on tavallaan tiettyjä langanpätkiä saattoi olla jossain kohtaa. Mutta se oli lähinnä kosmeettinen juttu, koska ne ei ole niinku enempää purkaantunut, eli siinä on tiettyjä semmoisia kohtia, mitkä oli näkynyt. Mä voin näyttää vaikka tuossa lopulta, kun otetaan vielä semmoinen vinkki, niin voin näyttää ihan esimerkin siitä. Se on lähinnä semmoinen kosmeettinen huomio, mikä tuossa oli. Tämän lisäksi mä huomasin myös sen, että kengännauhat näissä kaikissa malleissa on aivan tosi pitkät. Ja me nähdään se tuossa kohta, kun mä näytän esimerkin tuommoista omasta kengännauhojen solmimisesta ja teippauksesta, että miten se kannattaa itse asiassa huomioida sitten, kun se on lähdössä juoksemaan, että ei ainakaan kompastu sitten niihin nauhoihin. Yksi huomio myöskin, minkä mä kirjoitin ylös tässä, oli se, että nämä kengät saa kyllä tosi helposti ja hyvin kiristettyä. Eli kävi muutaman kerran silleen, että mä laitoin kengät aika tiukalle, kun mä lähdin sitten hölköttelemään esimerkiksi lähtöpaikkaa kohti, niin oli pakko hieman höllentää niitä. Eli tässä on myös ehkä semmoinen, että kannattaa niin kuin tunnustella vaikkapa matkalla lähtöön tai jos on kuntorasteille menossa, niin siinä alussa pitää niitä sillä tavalla, että vähän katsoo, että ei mene turhan tiukalle, koska jos on liian tiukalla kenkä, niin se ei tunnu kyllä yhtään hyvältä ja sitä on melkein pakko löysyttää sitten jossain vaiheessa suoritusta. Tämän lisäksi myös sitten yksi semmoinen hyvä vinkki, varsinkin niin kuin aloittaville suunnistajille on se, että jos käyttää suunnistussukkaa, on ehkä käynyt ostoksilla ja ostanut jonkun suunnistussukan ja päättää, että nyt lähdetään tuosta kiskasemaan jotkut kuntorastit tai peräti joku kilpailu, niin itse kyllä olen huomannut sen, että ehdottomasti kannattaa pestä toi suunnistussukka ennen ensimmäistä käyttöä. Silloin se tietynlainen pehmeys vähän siitä vähenee ja se istuu pikkasen paremmin. Sen mä huomasin, kun mä näitä eri kenkämalleja käytin, että yhden mallin kanssa kävi niin, että en ollut laittanut mitään. Mulle tulee rakko, jos tulee jonnekin, niin tulee tuonne isovarpaan seutuville. Niin sitten mä laitoin molempiin varpaisiin pienen palan sinne isovarpaan alle teippiä, niin sen jälkeen ei tullut mitään semmoisia ensimmäisen käyttökerran
haasteita. Mutta siinäkin mä huomasin, että oli eroa, että se tuli aika alkuvaiheessa. Oliko se ensimmäisen vai toisen kenkämallin kanssa, kun mä niitä käytin ekaa kertaa. Ja sitten sen jälkeen, kun käytin noita seuraavia, niin jotenkin sitten oli jo ehkä tottunut siihen. Eli siinä saattoi olla myös se, että siirryin vähän toisesta kenkämerkistä kokeilemaan näitä kenkiä. Mutta toi on mun mielestä ihan hyvä vinkki niin kun jatkoakin varten, että jos sitten päätätte kokeilla uutta kenkämallia, niin se on aika paljon miellyttävämpää laittaa se pari pientä teipinpalaa ja yrittää ennaltaehkäistä, jos tulee jotain rakkoja sitä kautta. No sitten jos mietitään vähän sitä, että mitkä oli niin kuin mun suosikit näistä kengistä, niin kyllä mä sanoisin niin, että noi vasemman puolen hiilikuituversiot, eli noi lunat, niin ne ei ehkä niin hyvin istunut mulle kuin nämä perinteisemmät suunskengät, joten kyllä mä näistä niin kuin nyt valitsisin sitten sen, että mun oma suosikki tässä testissä oli toi keskimmäinen kenkä, eli toi Mira, joka on nastallinen versio. Ja sen mä nyt sitten päätin nimetä tämmöisen kuntoilijan testin omaksi voittajaksi. Eli se on kyllä semmoinen, mitä mä nyt oon käyttänyt kaikista eniten näistä kengistä ja pidän sitä kyllä ihan kelpokenkänä. Mennään tästä kohta katsomaan vähän noita käytännön vinkkejä ja katsotaan, että jäisikö siitäkin jotain semmoisia hyviä juttuja teillekin korvan taakse, mistä voi olla itsellenne hyötyä. Noiden suunnistuskenkien lisäksi mulla oli tosiaan tämmönen polkujuoksukenkäpari kokeilussa. Näitä en ole kyllä montaa kertaa käynyt ulkoiluttamassa, mutta sen verran kuitenkin, että vähän voin ehkä kommentoida. Näissä oli aika tämmönen kaareva tää pohjarakenne. Se vaati kyllä vähän semmoista niin kuin omaa totuttelua itselleni ainakin. Oli semmoinen, ehkä tällä haetaan semmoista niin kuin rullaavuutta kengän rakenteessa. Myös semmoinen aika jämäkkä oli toi, kun se laittoi kengän jalkaan. Tässä ei ole tämmöistä irrallista läppää ollenkaan, vaan se on tommonen aukko, mistä sitten pitää vaan jalka saada sovitettua sisälle. Nämä kengät on semmosia, että mä en tuolla verkkokaupassa niitä nähnyt nyt tällä hetkellä, että mä en tiedä, onko ne siellä nyt myynnissä vai ei. Mutta ainakin tämmöistä mulle kuitenkin laitettiin tulemaan silloin, eli tää oli tämmönen Barkku Race. Eli ei nyt mikään suunnistuskenkä, enemmänkin nähtävästi polkujuoksukäyttöön suunniteltu ja mukavan kevyt, tosi kevyt ja tämmönen ehkä vähän jopa sanoisinko hauskat, vähän niin kuin katutennarimaiset väritykset tässä. Mutta testin pääpaino oli ennen kaikkea noissa suunnistuskengissä, joita nyt tulikin jo oikein mukavasti käytyä läpi. No niin, otetaanpa sitten vielä tämmönen pieni kengännauhojen solmimisvinkki. Tai en mä tiedä onko tämä vinkki, mutta on ainakin se tapa, millä itse solmii kengännauhoja. Mulla on myös tässä tämmönen pieni teippirulla. Suunnistajat tuppaa suosimaan tämmöistä leukoplastiteippiä. Tää on itse asiassa semmonen, että itse saatan myös vähän laittaa tonne nilkkoihin välillä semmoista tietynlaista nilkkateippausta, mutta siitä voidaan ehkä seuraavillakin videoilla sitten turista tarkemmin, mutta katsotaan nyt vähän se oma tekniikkavinkki. Eli mulla on yleensä tällä kenkämallilla mä huomasin, että tätä mä oon niin kuin eniten käyttänyt näistä Barkkun kengistä ja tää on nyt se nastallinen perinteisellä pohjalla oleva kenkä. Niin huomasin, että tästä jos kiristää liian paljon täältä keskeltä, niin menee vähän liian tiukoille. Mutta tämä olisi ollut vaihtoehto hyödyntää myös alempaa reikää, mikä tuossa näkyy. Mutta mä käytän ylempää nyt vaan tässä. Ja tähän kun tekee tämän ihan perinteisen solmun, niin sitten mä teen tämmöisen tuplarusetin tähän. Eli yksi rusetti ja sitten täältä vaan 2 kertaa pyöräyttää tätä rusettinarua näin. Niin sen jälkeen toi on käytännössä aukeamaton toi rusetti, kun sen kiristää tuohon. Mutta nyt näette sen, että täällähän on tosi pitkät nämä ylimääräiset narut kengännauhoista. Eli tää käytännössä mä teen silleen, että otan vähän teippiä ja
yleensä mä otan tämmöisen jonkun pätkän, niin kuin tässä nyt näkyy, ja sitten halkasen sen kahtia, laitan toisen toiseen jalkaan ja toisen toiseen. Tässä vaan teen tämmöisen nipun, sopivan kokoisen nipun tuosta kengännauhoista ja pyörätän se sitten tänne. Ja saatiin tuommoinen pieni solmu melkein aikaan tuohon teippiin. Näin, ja tällä tavalla vaan sitten laitan tuommoisen nipun, niin se kestää yleensä kyllä ihan hyvin. On sitten harjoituksissa tai sitten jossain kilpailussa. Mun mielestä ehkä tavanomaista pidempi tämä kengännauha, mikä näissä barkkukengissä on ollut. Ja ehkä voisin vielä mainita semmoisen jutun kanssa. Yksi katsoja kysyi multa, että mikä on tämmöisten barkkukenkien sivuttais tavallaan se, kuinka tukevia ne on sivuttaa. Ja näissähän on kaikissa malleissa. Tässä nyt näkyy tämmönen pieni luiska. Mä siirrän vähän lähemmäs kenkää, niin näkyy tommonen vahvike. Että se tietyllä tavalla pitäisi tehdä vähän ehkä tukevamman siitä sivuttaisliikkeestä. Tässä muuten näkyy myös se, että tuolta pikkasen näkyy tuommoista narua. Se tulee jostain tuolta saumasta, että se ei ole mikään, että se ei ole nämä neulonnat, mitkä tässä on, vaan siellä on jotain tuommoista jäänyt vaan nähtävästi siinä tekovaiheessa, jotain mikä sieltä tulee näkyville. Mutta tämä on kyllä hyvin toiminut tää ja tästä tuli mun suosikki tästä Mira-mallista. Tässä vielä kenkätestin loppuun tämmönen alennuskoodilistaus, eli jos päätätte mennä kokeilemaan tämmöisiä kenkiä, mitä nyt itse on tässä pari kuukautta oikein aktiivisesti hyödyntänyt, niin tuolta löytyy sitten tuolta Barkkusuussin verkkokaupasta, niin saa tuommoisella koodilla kuin Barkku15, niin 15% alennuksen. Ja vastaavasti myös sitten, jos päädytte Keltamäen myyntipisteessä käymään, niin sieltä pitäisi löytyä myöskin näitä barkkukenkiä, niin hän antaa myös sitten 15% alennuksen siellä. Mä huomasin myös sitten sen, että tuolla No Name verkkokaupassa on myynnissä näitä samoja kenkiä. Nämä on siis sama brändi käytännössä tai sama valmistaja molempien verkkokauppojen takana. Niin siinä verkkokaupassa toimii taas tämä ihan kuntoilija koodina ja sillä saa ihan ton saman 15% alennuksen. Eli molemmat toimii ihan kätevästi ja nämä on sen takia hyviä koodeja myös tämän kanavan kannalta, että jos tuommoisilla koodeilla menee tekemään hankintoja, niin siitä tulee myös mullekin sitten pieni korvaus tältä valmistajalta ja tukee tätä kanavaa sillä tavalla. Muistakaa myös sitten, että jos tuolta verkkokaupasta tilaa ja sovittaa sitä kenkää, niin niissä on 2 viikon ilmainen palautusoikeus siellä. Katselin noista verkkokauppojen palautusehdoista siellä, eli käytännössä se on niin, että sitten jos päätyy sieltä tilaamaan, niin ei kannata irrottaa heti niitä lappuja, eli pitää ne tietyllä tavalla ihan käyttämättömän näköisinä, tekee sovituksen ja tutkii, että onko se koko semmoinen, mikä tuntuu sopivan itselle, ja vasta sen jälkeen, jos tuntuu hyvältä, niin ottaa sen todenteolla käyttöön. Muussa tapauksessa sitten voi hyödyntää noita palautusmahdollisuuksia ja vaihtomahdollisuuksia. Mutta tässä nyt oli tämä keväinen kenkäkimara tai kesäinen kenkäkimara, mikä tässä päättyy. Eli tulipahan nyt testattua näitä ja varmasti tulee itsekin hyödynnettyä tässä näitä kenkiä vielä tovia. Ei muuta kuin otetaan seuraavaksi taas vähän perinteisempi suunnusvideo. Varmaan ensi viikon loppuna tulee sellainen toivon mukaan, niin pistäkääpä hei omia kommentteja tai huomioita, jos teillä on tämmöistä kengistä yleisesti vinkkejä tai näistä kengistä tullut vastaan, niin jaetaan tietoa näiden meidän harrastajien kesken, joita näitä videoitakin seurailee, ja ei muuta kuin palataan sitten seuraavalla kerralla taas asiaan.